yhdestä miehestä, jota naiset ei saa mielestään. Jos et vielä tiedä hänen nimeään, hän on Macho Fantastico. Nimeltään mies on mysteeri ja systeemi on se, et hameväki hysteerinen. Häntä piirittää mihin ikin menekään, hän kyyneleet jälkeensä jättää. Bitches. Hän on se macho. Hän on Macho Fantastico. Mies lahjomaton. Legenda kuin pajatso. Maailman mahtavin mies varmasti on. Vastustamaton. Hän on mies, jota muut miehet pelkäävät saavansa selkäänsä. He haluaisivat olla kuten hän tekee tyttöystävästä pettäjän.